Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan Ylläksellä pyöräilemässä. Tänään olisi tarkoitus ajaa Velhonkota kellokas Äkäslompolo lenkki. Polku tonne Velhonkodalle, niin tämähän on ollut ajettu ja käytetty niin koko talven. Mutta koska se on vähän niinku lievästi sanottuna tylsä tämä pätkä, kun sitä pitää ajaa estakaisin, niin en ole vielä ajanut tälle talvelle. Kävellen toki ihan mukava varmaan. Pyörällä vähän lyhyt. Mutta sitten nyt mä en tiedä minä päivänä ne on sitten ajettu tuossa ennen hiihtolomia kuitenkin niin avattu noi reitti tuosta sitten Velhonkodalta eteenpäin eikä Tunturijärvelle. Nyt en ehkä mene ihan Tunturijärvelle, koska risteys on ennen sitä ja sitten sieltä Tunturijärven suunnasta sitten tonne Kellokkaaseen. Jaha, siellä on ruuhkaa tiellä. Tässä alkupätkässä niin tässä mennään tienlaitaa ja toisella puolella menee latu ja sitten hetken päästä tuossa menee kelkkauraa, että tässä on aika paljon kulkijaa ja tämähän ei tietenkään ole pelkästään pyörille, vaan täällä tätä jalankulkijaa on ja koska toi kahvila on tuossa niin kuin kohtuullisen kävelymatkan päässä, olisiko pari kilometriä tuolta, niin, tai mitä lie, vai 3, en ole koskaan katsonut. Niin joka tapauksessa niin sinne tätä kävelijää sitten on aika paljon. Kiitos. Sitten, nyt alkoi sitten tää tämmönen reitti, missä ei vieressä sitten mene enää mitään, että nyt tässä on kävelijöitä, juoksijoita ja pyöräilijöitä ja toki myöskin koiria sitten tällä reitillä. Eli ensin mennään Velhonkodalle. Jonkun matkan päästä tää haarautuu kahteen. Kannattaa valita vasemmanpuoleinen reitti. Toinen on tylsä, eli tasainen ja aika suora. Ja matkassa niillä ei ole eroa sinänsä, että jos käy vaan Velhonkodalla, niin sitten voi tietysti ajaa kumpaa vai tulla toista takaisin, niin saa kokea sitten molemmat puolet, mutta se on aika lyhyt pätkä se, mikä on tuolla se haarautumisen jälkeen. Vähän on jäänyt nyt taas valitettavan vähälle pyöräily, paljon vähemmälle kuin suunnittelin. Keli ensin oli, tai koko aika on ollut huonot kelit, mutta yksittäisiä päiviä lukuun ottamatta. Eli joulu ja tammikuun on ollut ihan tolkuttoman kylmää, kovia pakkasia, sillä 30 pakkasella ei ole kiva pyöräillä. Ja sitten nyt tässä oli sitten ollut aika paljon tätä plussaa, eli niin kuin puista näkyy, niin lunta ei ole puissa. Nyt on niin kuin maaliskuun 6. päivä menossa, niin yleensä tähän aikaan vielä lunta on puissa, mutta nyt ei ole enää ollut tämmöisiä plussakelipäiviä ja hanki vajannut aika paljon ja nyt viime yönä oli pakkasta. Ja tonne sitten ylös, tästä tänne vasemmalle. Niin, viime yönä oli pakkasta, nyt ihan oikeesti ja kovettu toi hanki. Vielä ei toki ihan niin paljon, että tonne uskaltaisi mennä edes kokeilemaan tonne hangen päälle fillarilla, mutta jossakin vaiheessa se ehkä onnistuu, toivottavasti ainakin. Mutta sen verran nyt kuitenkin pakkasen puolella ollaan nyt 300 pakkasta, yöllä on ollut niin kuin oikeasti pakkasta. Ajattelin, että nyt olisi hyvä tänne lähteä, ei uppoa tästä reitistä läpi, koska toi on nyt aika tuoreesti ajettua, mikä tuolla on, mutta se on toivottavasti myöskin pakkautunut noissa plussakelipäivissä, että koko alkutalpihan oli semmoista puuterihöttöä, että aina kun tuli lunta, niin sitten ei oikein kunnollista reittiä saanut ajettua, kun se ei tarttunut kiinni sen lumi toisiinsa, se oli vähän sitä pehmeitä, mutta tää on nyt kyllä kuin asfaltilla ajas, mutta katsotaan mitä tää on sitten risteyksen jälkeen. Niin, sitten toinen syy, miksi tässä nyt en ole pyöräillyt nyt niinku 3 viikkoon, niin multa poistettiin viisauden hammas ja se ei mennyt ihan kuin Strömsössä, vaan se kipeytyi. Nyt oli niinku eilen oli ensimmäinen päivä, kun olin ilman kipulääkettä ja kävin pilateksessa ja se kipeytyi sitten vähän uudestaan, niin nyt tänään taas kipulääkkeellä, mutta katsotaan nyt mitä sanoo, tälleen kevyesti vain.
kun verenkierto kun vilkastuu, niin alkaako se taas sitten tuolla jomottamaan, mutta ehkä se nyt on sitten kohta jo ohitse. Tämähän on sitten tää reitti, kun tuossa kohta Velhonkodan kohdalta lähdetään tonne vasemmalle, niin siinä on aika paljon ylämäkiä, eli mennään hyvin lähelle maisematietä. Ei aivan sinne saakka, mutta ei paljon puutu, mutta siis Kellokkaan korkeuksille. Tää menee vähän silleen niin kuin tonne, no Tunturijärvi on siellä Ylläsjärven suunnassa, eli sitten sieltä on sitten aika monta kilometriä sitten sinne Kellokkaalle. Ja Kellokkaalta sitten lasketaan alas toi se Kellokkaan mäki, josta kovasti pidän. Se oli yksi syy, miksi halusin tänne lähteä. Nyt sattui tämmönen onnellinen tilanne, että oli töiden suhteen vähän rauhallisempaa. Ja pystyi tälleen keskellä päivää lähtemään. Sitä ei taas tiedä milloin on semmonen päivä, että tämmönen pikkupakkanen ja aurinko paistaa. Eli tästä käännytään nyt vasemmalle. Ja nyt alkaa sitten tämmönen ylämäki. Vähän otetaan tässä jo pienempää vaihdetta. Noin. Eli vaikka sähköpyörällä mennään, niin ei kannata ihan sillä kaikkein suurimmalla vaihteella näitä mäkiä yrittää. Akku on äkkiä loppu ja on loppu myöskin ketjut ja kaikki muukin, kun ne tulee liikaa vääntöä ja hajoaa paikat. Eli semmoinen reipas kadenssi koko aika, niin sitten jos ei tunnu pystyvän pitämään, niin pitää vaan laittaa aina pienempää vaihetta. Siinä on sama kuin ilmasähkö ja nyt vähän laiskottaa, otan tälleen niin kuin ainakin alkuun keposemmin. Otetaan tuolla boostilla nämä ylämäkipätkät ja se tasoittuu, pitää ottaa tasaisella ei oikein viitti boostilla ajaa. Sitten on hyvä ajatella maantiellä boosti päällä, kun saa pidettyä vauhdin niin korkeana, että se ei vaikuta ollenkaan, mutta täällä mettässä niin mä en ainakaan pysty ajamaan yli 2.5 koko ajan näissä mutkissa. Mutta on semmonen niinku fiilis, että olisi niinku huhtikuu. Et niin, ei näin lämmintä maaliskuussa yleensä ole. Talven keskilämpötilahan varmaan on ihan normaali, koska ensin oli järkyttävä kylmä ja sitten on ollut kohtuuttoman lämmin. Kai se on keskimäärin hyvä, mutta ei se tämän pyöräilyn kannalta ole ollut. Kumpikaan ei ole hyvä, ei plussaa eikä 30 pakkanen. Huomaa, että täällä on ollut plussakelejä, kun paikoin on tommosia uria ja sitten on jäätyneitä kengänjälkiä. Vähän töyssysempi. Viime talvena kun täällä ajoin, niin sehän ei silloin vielä ollut tommosia kovin lämpimiä. Niitä oli aika pehmeitä, mutta nyt tää on kyllä melkoisen kova. Mä katsoin tossa, että oli useampi päivä siitä, kun oli viimeistä tätä reittiä ajettu tuolla kelkalla. Mutta eipä toi mitään vaikuta, kun tää on niin jäinen tää pohja, että ei se tälle mitään tee. Että sitten tähän lisää lunta, niin sitten tohon saisi ajettua taas tasaisen pinnan. Mutta eihän tää nyt mikään paha ole. Kesään verrattuna, niin tämähän on aivan sileä. Vielä menee taas hiihtäjä. Se saa ihan hyvät laskut tuolta. Tääkin on muuten, mä en ole koskaan laskenut tätä mäkeä näin päin. Mutta nyt menee ylöspäin. Tää olisi varmaan kanssa ihan kiva laskea alaskin. Täytyy joku kerta kokeilla. Se on vaan se Kellokkaan mäki semmonen, mihin aina tekee mieli mennä. Tuonne vasemmalle jää Puertunturi. Kurkataan vähän sen näkyy siellä. Sielläkin näyttää oleva. Ei siellä juuri missään puussa enää lunta siellä päällä. Että jäi tänä vuonna tykkylumikuvat ottamatta. Menee nyt sitten ensi vuoteen ennen kuin niitä voi harrastaa.
Niin harvoin tullut fillareita vastaan, että en tajuta, että se on polkupyörä, mikä tulee. Se oli niin urheilullisen näköinen. Meni melkein hiihtäjästä. Kun nyt jäi selostamatta tuolta kylältä saakka, mutta kylältä kun lähdette, niin sieltä sitten siinä Sisu Outdoorin kohdalta, niin siitä kääntyy oikealle Sivulantie ja sitä pitkin ajatte niin kauan kun se muuttuu reittitieksi ja sitten hetken matkaa ja sitten siitä pääsi alkamaan tälle varsinaiselle uralle. Jotenkin mä tykkään enempi siitä maisemallisesti silloin kun on kovasti paljon pakkasta kuin puuttohuurussa ja sillai. Mutta tän pyöräillessä niin aika paljon mukavampi, kun on 3 astetta pakkasta ja aurinko paistaa verrattuna siihen, että on 30 astetta pakkasta ja aurinko on jossakin horisontin alla. Katsotaan miten mun akku nyt tällä reissulla riittää. Mulle kokonaisuudessaan tulee kun rapia 20 kilometriä kun kotoa lähdin. Tostahan se joku 18, jos lähtee kaupalta ja palaa kaupalle. Sinänsähän matka ei pitkä, mutta mä olen unohtanut ladata tämän. Ei niin ollenkaan ajatellut, että mulla olisi tänään aikaa B-keliä. Ja olin yllättäen molempia. Tosin on se nyt ihan salettia, että joku katastrofi tuossa tapahtuu tällä välin, kun mä tän 1,5 tuntia, 2 tuntia täällä pyöräilen, mutta eiköhän se katastrofi löydy vielä sen jälkeenkin. Tää on kyllä huomattavan kaunista metsää tämä. Kiitos. Kylläpäs nyt on käynyt tämmönen, että kaikki on ehtinyt pysähtymään jo ennen minua, että hyvä tuuri. Teeskentelen netten hidasta, mutta en mä enää siinä vaiheessa me tule tienposkeen, kun ne toiset jo lykkää tuolta kauhean paljon aikaisemmin parkkiin. Sitten kelkkaura. Katsotaan, ei näy. Noin. Eikä kapealla renkaalla joku on käynyt tätä ajamassa plussakelillä. On kyllä, en tiedä. Olisi kivampi, että silloin kun on tämmönen kova, niin ajettaisiin. Ei mä sit, jos nyt tähän joku ajaa kapealla renkaalla, niin mikäpä siinä. Sehän se kantaa, niin sen kun ajaa, mutta sit kun se on tommonen loskakeli, millä tässä on ollut tässä muutaman päivän, niin sit kun menee kapealla, niin jättää aika syviä uria. Onneksi nyt ei näytä olemaan kuin yksi mennyt. Ja muut on sitten sättilöillä olleet liikenteessä. Niin tuossa äsken, ennen kuin tuli pyöräilijöitä vastaan, niin kehun, että kaunista metsää. Just tässä kohtaa ei ihan yhtä kaunista, mutta kohta taas on. Semmonen, mikä vähän minua häiritsee, niin on tuolla kaavasuunnittelussa sellainen, että sitä metsän poikki tie tonne Ylläksen tien varteen. Joka mun mielestä tuntuu semmoiselta niinku... No joo, nopeuttaa varmaan monen liikkumista, ja ehkä minimaalisesti vähentää sitten liikennettä tässä kylällä, mutta kyllä mun mielestä nuo vanhat metsät, mitä täällä on, niin taisi kyllä jättää ihan näin, että menee pelkkiä näitä tämmösiä reittejä vain, eikä mitään autoteitä. Kiitos. Olen tuntenut itseni aivan mulkuksi tässä, kun aina joku ehtii jarruttamaan ennen kuin mä ehdin kohdalle. Mä jarruttain perkeen aikaisin. Ihan hyvin ehtii vähän myöhemminkin. Jotenkin mä ei ole semmonen, että viitti siellä kauheasti oottelee, että pysähtyy sitten kohdalle. Mutta mennään nyt sen mukaan, mitä vastaan tulee, että menee. Yhtä mä tuossa väistin kyllä, kun mun oli helpompi pysähtyä. Täällä on vielä vähän puiden kyljessä lunta. Mistä tähän johtuu? Jännä. Ollaan vähän korkeammalla, että onko se nyt niin, että ei ole ollut ihan yhtä lämmintä täällä ylempänä sitten niinä plussakelipäivinä. Silloin kun on kova pakkanen, niin silloinhan siellä ylhäällä on
lämpimämpi ja alhaalla kylmempi, mutta sitten taas kun on tommonen pilvinen päivä, niin silloin se menee toisinpäin, että ylhäällä on kylmempää. Elikkä silloin kun lämpöhän nousee teoriassa ylöspäin ja se semmosena tuulettomana pakkaspäivänä niin käykin. Joskushan on ollut niin, että Ylläsjärven kylällä on ollut 30 ja risat pakkasta ja Ylläksen huipulla plussaa. Eli se kylmä ilma on painunut alas ja lämmin noussut ylös, mutta sitten kun tosissaan tommonen pilvinen, usvainen keli, niin silloin tätä ei näytä tapahtuvan, eikä silloin yleensä on alhaalla lämpimämpi ja näyttää nämä lumet säilyvän täällä ylhäällä puissa kuitenkin vielä. Tää nyt näyttää vielä ihan maaliskuulta mun mielestä täällä tää metsä. Hyvin näkyy, että lumet on satanut pääosin yhdestä suunnasta, että toinen puoli puuta on aina tommonen lumessa ja toinen lumeton. Täällä on aika mennyt miten sattuu, en tiedä. Onkohan se sitten niin, miten nyt aurinko osuu. Tänään ensimmäistä kertaa kiinnitin huomiota siihen, että aurinko jo lämmittää. Ei nyt ihan teepaitakeli ollut tuossa ulkona, mutta kun teepaidassa kävin ulkona, niin huomasin, että auringon suuntaan oli lämpimämpi kuin toiseen suuntaan. Ja koira. Terve. No, nyt on kyllä huomattavan paljon ollut näitä koiria tässä, mutta sehän johtuu tietysti siitä, että on hiihtolomaviikkoja vielä menossa. Eli taitaa olla 10 viikolla, mikä Pohjois-Suomen hiihtolomaviikko, niin tänne on tullut koiria kanssa lomalle ja nämä talviliikuntareitit niin ovat siis sallittuja sekä koirille, kävelijöille että polkupyöräilijöille. Nythän mulla on tässä sellaista suunnitelmaa, mä vähän noiden vuokraamojen kanssa jutellut, että jos nyt kelejä ja aikaa riittää, niin kävisi vähän erilaisia fillareita ajelemassa. Siellähän on aika monenlaista näyttää olevan tarjolla. Silleen niin kuin tajunnutkaan, näitä vuokraamoja on nykyisin niin paljon ja sitten on silleen, että on samalta merkiltä saattaa olla eri varustetasoja. Niin meinasin, että voisi vähän käydä testaamassa ja kommentoimassa sitten, että minkälaisia nuot on. Ja sitten on vähän semmonenkin ajatus, että voisi niin näyttää, että kun niitä on täällä pitkin alueita, niitä vuokraamoja, että niin kuin, jos ottaa jostakin vuokralle, niin sitä pääsee jonnekin reiteille näppärästi ja toisesta vuokraamosta toisille reiteille, niin siinä voi tehdä lomalla silleen, että yhtenä päivänä vuokraa Äkäslompolon puolelta ja toisella puolella päivänä sitten Ylläsjärven puolelta fillaria ja niin edespäin. Eli silloin sitten ei tarvitse aina ajaa sitä niin kuin alkupätkiä samoja, että voi niin kuin vähän vaihdella sitä, että missä menee, että joka kerta olisi niin kuin uutta uraa joka päivälle. Koska kyllähän täällä nyt sitten tässä lopputalven niin taitaa 100 kilometriä tätä baanaa olla, että kyllä se useimmille se riittää, kun se väkisinkin joutuu kuitenkin pikkasen samaakin ajamaan, ettei aina pysty pelkästään uutta. Et mullahan on tälle talvelle nyt jäänyt kokonaan käymättä tuolla Ylläsjärven puolella, että mä olen pelkästään täällä Äkäslompolon puolella ajellut. Ja lähimpänä Ylläsjärveä taidan olla melkein nyt tässä kohta. Tai sitten silloin kun olin tuolla Kesänkin tunturin takana. Ja sieltä tulee kyllä. Kiitos. Hei. Noin. Joo, tälleen musta on sillä lailla hyvä, että jos tulee monta, niin helmus, joka tulee yksin väistää. Jäihin. Nyt oli kato sillä lailla sen verran junnun pikkuski tuossa ensimmäisenä, että se ei tehnyt jarruja pohjaa jos 100 metrin päästä niin kuin nämä vanhemmat näyttävät tekevän.
Paljon on hiihtäjää nyt. Tietysti nyt on hyvä keli varmaan hiihtääkin, kun on aurinko paistaa ja lämmintä. Mutta tässä silloin kovilla pakkasella kun pyöräili, niin ihan hirveästi hiihtäjiä näkynyt. Nyt sitten ollaan hiihtolomalla hiihtämässä. Ja tähän onkin jännä pätkä tässä. On tämmönen jostain syystä ollut kovempi tuo hanke, ei ole uponut kelkka siihen silloin kun on vedetty tätä reittiä. On varmaan aukealla paikalla aurinko paistanut. Oi, kiva. Mä tykkään tämmöisestä mutkittelevasta niin kuin suht tasaisesta polusta. Kiva ajella tämmöstä. Hop. Tälle fillarille ehkä paikoin vähän jyrkkää, kun tää on niin pitkä. Mutta keskimäärin tosi jees ja mukavaa. Mut joo, tykkään tämmönen, kun tulee vähän tommoista niinku suoraan on tylsä ajaa ja sitten jos on kauhean jyrkkää ylämäkeä, niin sekään ei ole kivaa, mutta tietysti tässä pyöräilyssä on positiivista, että useimmiten jos on ylämäkiä, niin on sitten myöskin alamäkiä. Pitää vaan yrittää osata valita niin, että ne ylämäet on sitä tylsempiä osuuksia ja alamäet sitten kivoja. Mä kyllä alkaa houkuttaa, että tää kuitenkin laskee vain naka alas tää, mutta en mä kyllä. Nyt täytyy kerran, kun on tullut luvattua, niin ajetaan sinne Kellokkaan suuntaan. Nähdään missä kunnossa se pätkä sinne on. Viime talvena se oli huomattavasti paljon pehmeämpi, kun tätähän pitkin pääsee nyt sitten Ylläsjärveen. Eli jossa sitten niinku voi nyt, jos haluaa ajaa Ylläksen ympäri, niin silloin se on tätä reittiä pitkin sitten. Ja mä luulen, että aika moni näin tekee. Sen seurauksena sitten se Kellokkaalle menevä niin on vähemmällä ajolla, mutta kohtahan me se nähdään, millainen se on. Joo, tää täytyy kyllä ajella joku päivä toiseen suuntaan. Vois vaikka tehdä semmosenkin hurjan ratkaisun, jossa olisi joskus keliä, että ajaisi tätä Ylläksen ympäri tänne päin. Siinä on aika napakka nousu kyllä, että pääsee ennen kuin pääsee tänne, mutta sitten taas niinku se loppupätkähän on sitten käytännössä sitten tasasta, kun on tonne Velhonkodalle päässyt, niin ei ole mitään isoja mäkiä sitten. Mä en tiedä miten tää on nyt ajettu tää reitti, jos se menee samaa reittiä kuin viime vuonna, niin jos niinku Ylläsjärvelle on menossa, niin kyllä se sitten toinen suunta on mun mielestä parempi kuitenkin, vaikka se on semmonen jyrkkä mäki nousta ylös. Mutta viimeksi ei ainakaan ollut niin semmonen, ei minun makuun riittävästi mutkia. Eli semmonen semi-tylsä niin päin. Eli tää on kuitenkin tähän suuntaan mennessä niin alamäkeä mutkallista olisi aika paljon. Että ainakin siitä päätellen kuinka paljon on ollut noita ylämäkeen noita mutkia, niin eiköhän ne samat mutkat säily siellä toisenkin suuntaan. Ei varmaan enää videolle saakka päässyt. Kotoa kun lähdin, niin huomasin pyörätiellä, että aina kun paina vähän etujarrua, niin hirveä huuto. Ja sit se vähän niin kuin tuntuu, että se laahaakin. Ja nyt sitä ei enää oo. Ja keksin siinä syynkin, mikä on. Kun mä olin ollut tuossa eläinlääkärin vastaanotolla, niin pitänyt tätä fillaria sitten yön. Tai silleen, että siellä pakkasessa rajallisesti varastotilaa, niin meidän kissat ryökäleet oli sinne päässyt. Ja hetkinen, miten tämä nyt menee? Tää onkin tehty nyt eri lailla. Kerron kissajutun myöhemmin. Elikkä nyt tää lukee, tohon suuntaan on Tunturijärvi, toinen suuntaan Kellokas. Mutta mulla on semmoinen fiilis, että Tunturijärvi on tuossa hyvin lähellä, jolloin mä käydään katsomassa, olisiko se siellä. Joo. Jos on. Tää tuli aivan tänne. Tää on tehty nyt eri lailla kuin viime vuonna tää reitti, joka on kyllä pidentää siis, jos haluaa tehdä ton pelkän kerrokasreitin. Pidentää matkaa, mutta tietysti nyt ei tarvitse vetää niin paljon tätä yhteensä tätä
reittiä tänne. Ja koskaan käynyt täällä kahvilassa, että mennään katsomaan millainen tapahtuma on. Terve! Kiitos, hyvä jatkoa. Nyt meni aivan huuruun. Onko sulla munkkia tai jotain semmoista? No yksi munkki ja sitten kola. Pystyyhän sulla maksamaan kortilla? No ei kyllä päivästä, mutta ollaan tilinumerolla. No niin, laitetaan sellaisella. Saadaanko tuo omenapossu mulla noitakin vielä? No omenapossu on ihan hyvä. Noniin, sinne mä. Joo, eli tänne jos tulee, niin kannattaa näkää käteistä mukaan. Ainut paikka, jossa ei ole toiminut kortti. Mutta pystyy maksamaan onneksi suoraan tilille, että silleenkin se onnistuu, mutta no, ulkomaan elävillä vähän haasteellisempi. No, sitten kun Kellokasta kohti oli hyvä munkki. Ja Ulvin kolajuomaa, en muista oliko juonut ennen, oli ihan hyvää. Eli tämähän viime vuonna niin tää toi tuolta Velhonkodolta, niin se ei tullut tähän. Tuli eri kohtaa se polku, mutta tähän ei haittaa nyt yhtään. Ehkä jopa toimivampi. Mä kattelin karttaa, että näyttääkö karttaa oikein vai väärin, mutta karttahan näytti just näin niin kuin miten tää on tehty. Oikein hyvä systeemi. Eli nythän tässä sitten latu menee taas hetken matkaa ainakin vieressä ja Yllästunturi jää tohon oikealle puolelle. Mä en tiedä nyt, no viimeksi siinä oli semmonen hyvä, että noin reunatkin on kovettu, pystyy väistämään. Niin. Viime talvena siinä oli semmonen hieno kohta, josta tuo Yllästunturi näkyy tosi komeasti. Mä luulen, että tätä kohtaa ei nyt tässä reitillä ole, mutta ei se nyt niin oo. Se on sitten aina on muuta hienoa. Joo. Nyt tuolla hetken aikaa, kun oli tuolla sisällä, niin alkoi tuntumaan viileältä tämä ilma, mutta eiköhän tää tässä kun hetken polkee, niin lämpenee. Täällähän saa ihan aika hyvän vauhdin aikaiseksi, kun on tämmöstä tasasta ja kovaa. Pitää vaan nyt sit kattoo, ettei just pitää katsoa, ettei törmätä kenenkään. Metsän päälle niin pitää vähän katsoa, että ei ole ihan niin kovaa vauhtia. No, mutta mukava poljettava. Jos nyt viime vuoden vuoteen vertaa edelleen tätä samaista reittiä, niin paitsi että menee pikkasen eri kohdassa, niin nyt on kyllä noin kovettunut nämä reunat kyllä mukavasti. Eli tossa kun väistää, niin viime vuonna jos olisin tehnyt noin, niin mitä äsken meni tänne syrjään, niin olisin ollut kyllä sanotaan puolivannetta tuolla hangen sisässä ja pysähtynyt kuin seinään ja ollut itse kanssa siellä hangessa sen jälkeen. Täällä on kyllä ollut ilmeisen kova tää hanki noin niinku valmiiksi. Tää ei ole tää telkka juuri lainkaan uponnut tänne
No täällä sitten taas on. Heti kun on vähän aukeampi, niin se on vetänyt niin kovaa se hangen, että niin kantanut hyvin. Siinäkin mielessä hyvä, että kun se on tommonen se kova lumi tuolla pohjalla, niin tästä ei tästä polusta jää samalla tavalla jälkeä sit sinne maastoon. Et muutenhan jos niinku aletaan heti pikkulumilla tekemään polkua, niin sen kyllä näkee sitten kesällä, missä se polku on talvella mennyt. Vielä on nousua, vaikka ajattelin, että tästä ollaan jo niinku kellokkaan kohdalla korkeudella, mutta toi tunturijärvi vähän alempana on. Tai onhan se tuota maisematien näköalapaikalta kattoo, niin aika paljonkin alempana. Että jotenkin ei vaan niinku aattele. Mutta semmonen niinku laiskan miehen kiva reitti. Reitti voisi olla semmonen, että hypäsis sen pyörätien ylös sieltä kellokkaalle, jolloin ei häiritsisi se mäenlaskijoita. Ja sitten ajas tänne päin tämän reitin. Aika paljon olisi loivaa mäkiä laskettavana. On kyllä. Kyllä oli hyvä päätös lähteä vähän pyöräilemään. Se vetää tälleen niinku rauhaksi, niin ei vaikka hammaskaan jomottamaan. Tai ei se hammas jomota, vaan se kuoppa siellä. Mä melkein on sitä mieltä, että se reitti kulki ennen tolla puolella suota. Että tää on nyt niinku kokonaan uudella paikalla. Harmi, ettei ole tullut mitään GPS-räkkiä tullut otettua siitä, niin olisi kiva nähdä. Mutta mennään millä mennään. Hieno tämäkin on. Ja näillä, nyt kun tää on tämmönen kova, niin tää on huomattavan kiva ajaa. Risteykseen, mihinkä meidän reitti jatkuu. Varmaan tänne. Jatkuu se sinne. Tää oli kyllä vähän heikosti nyt merkitty. On tossa toi keppi, mutta hippasen meni niinku etsinnän puolelle. Elikkä tosta kun tulette risteyksestä, niin patujen yli ja oikealle, siinä on kun 3 ladun risteys, niin jatkatte sinne oikealle yläviistoon menevälle ladulle ja siitä kääntyy sitten tämä. Elikkä toi latuhan tossa on tommonen lämpö 3 meni tossa. Eli tai lämpölatu johtuu siitä, että silloin kun on kovasti pakkasta, niin kun kerroin sitä inversioilmiöstä, että lämpö nousee ylöspäin, niin silloin kun tuolla alhaalla on tosi kylmä, niin 30 astetta pakkasta, niin täällä on helposti 10 astetta vain. Ihan helposti 20 astetta eroa, jolloin niin jos tuolla muualla ei tarkene hiihtää, niin täällä tarkenee. Sama tietysti pätee pyöräilyyn, mutta ainakaan tänä talvena niin tätä reittiä ei vielä oltu vedetty silloin, kun ne oli ne kovat pakkaset, että ei ollut paljon iloa sitten tästä silloin. Mutta on nyt. Nyt on. Siinä sulla on automaattivaihtele käyttöön, niin on säilynyt vaihtaa ajoissa. Nyt piti vaihtaa se polkemisen seisain. Mutta sellaista se joskus on. Nyt vaihdetaan pienemmälle jo valmiiksi. Ja tuolla tulee tämmönen nyppylä. On tämmösiä lyhyitä, mutta jyrkähköjä mäkiä, että tässä on aika hyvin vauhtia tai sitten niin tosissaan vaihtaa merkittävästi pienempää vaihdetta aina niiden kohdalle. Semmosia komeita avomaisemia tällä reitillä nyt ei oo
niin kuin mielettömästi ollut. Et toki sellaisia jos haluaa, niin sitten kannattaa kyllä mennä toiselle reitille, että mennä sitten tuolla. Ja no se onkin, kiertää kesänkin tunturin siellä on ja sitten Kukaksen ylittävältä reitiltä on tosi upeat maisemat. Mä en muuten kattonut sitäkään, että onko se jo vedetty. Toivottavasti ne vetää sen tälle talvelle, koska sehän oli ihan mahtava. Siinähän on ollut vähän sellaisia haasteita, että pitää olla lunta aika paljon, kun sehän vedetään sinne ihan kivikkoon. Niin sit jos ei ole riittävästi lunta, niin sieltä alkaa paistaa kiviä lävitte. Ja tarvitaan niinku aika paljon tommosessa niinku rinteessä sitä lunta, että sitä on joka paikassa riittävästi. Niin sit sitä ei pystytä vetämään kyllä läheskään yhtä aikaisin kuin muita reittejä. Latuhan siinä vedetään ties milloin jo heti, kun se latupohja on vedetty sinne, mutta näitä reittejähän ei vedetä valmiille pohjille pääosin, vaan enimmäkseen nämä menee ihan tälleen umpimettään ja siellä pitää olla niin paljon lunta, että mikään ei tule lävitse tuohon niin lumen pintaan saakka sen kun on reitti vedetty. Niin siinä on aina haasteita, että aina sitä reittiä ei pystytä sitten sitä yläkautta vetämään. Toinen haaste mikä siellä on, niin tuuli siirtää lunta ja kun se vedetään se reitti sinne ja tulee kunnon myräkkä, niin vaikka olisi lunta satanut, niin se on voinut siirtyä niin paljon, että siinä on puoli metriä pehmeitä lunta just siinä, missä oli se reitti. Niin se ei ole semmonen vähän haasteellinen ylläpidettävä. Ja nyt me ollaan täällä jo. Tullaan kohta Kellokkaalle. Noin, mennään tuolta yhteiskäyttöaluetta, eli alitte täältä. Katsotaan mistä meillä jatkuu meidän reitti. Aika pitkälle saadaan ajaa. Mitä ihmettä? Mitä se alkaa? Tuolta alkaa. No niin. Joo, aika pitkästi saa ajaa tässä tätä latua pitkin ennen kuin alkaa sitten varsinainen reitti. Tästä sitten mennään kohti Kellokasta. Tää menee ilmeisesti nyt sitä samaa reittiä kuin mistä kesällä kulkee polku, että ehkä. Vai meneekö? En mä kyllä ole. En ole nyt kyllä nyt 100 vaan. Ehkä ei. Ei se varmaan mene, kun siellähän on ne portaat siellä kesäreitillä, niin ei se voi sitä. Hyvä, tää on ihan talveksi tehty reitti. Ja sitten täällä menee 2 kesäreittiä, ja toista en oo kulkenut. Mukavaa tämmöstä kevyttä köröttelyä tämä on. Alamäkistä on aika paljon. No, hätä. Kiitos. Aha, sitten onkin astetta jyrkempi alamäki. Tässä on se ongelma, että täällä on aika jyrkkä mutka ja sitten aika jyrkkä ylämäki sen jälkeen. Päästiin. Pidetään painavaan pyllyllä niin ja sotimaan. No. Kiitos. Mutta siis näillä kulmillahan alkaa tulla sitten kohta tuommoista vähän tunturinäkymää tällä reitillä. Mut jostain syystä nyt oli nyt vedetty sillä lailla toi reitti Yllästunturi ei oikeastaan näkynyt mistään muuta kuin se Tunturijärveltä sittenkin pitänyt mennä sinne kahvilan taakse hankeen katselemaan sitä, kun jäi kaikki vähän siihen eteen, että olisi päässyt sitten järven rannasta vähyilemään. Niin on tommonen pöllöpömpeli. Sinne voi työntää pärstänsä tonne niin saa näyttää itsensä pöllöstä. Siellä on toi keskimmäinen noista huippuista on Kellostapuli. Se on siis Ylläksin 3. huippu. Tonne jää sitten vasemmalle jää Kesänkin tunturi ja kaukaa takaa pilkottaa sitten
Aakennus. Siellä takana, Kesänkitunturin takana on Lainio. Ollaan siis Kellokkaalla. Se Kellokkaallahan on kanssa pyörävuokraamo. Nyt en ole ihan satavarma, mitä siellä vuokrataan. Se on vähän niin kuin kesken tämä heidän kanssaan keskustelu. Ajattelin, että voisi käydä katsoa, että jos joku päivä, että minkälaista fillaria siellä on, että olisiko siellä jotakin sellaista, mitä en ole ajanut, niin sitten voisi käydä testaa. Mutta jos haluaa tulla laskea tätä mäkeä, niin siitä on hyvä paikka vuokrata fillaria. Saa tästä näin heti suorilta pääsee tonne alamäkeen ja sitten niin lopuksi vasta se kiipeäminen takaisin ylös. Täällä on muutakin. Toivottavasti ei tule paljon väkiä ylöspäin vastaan, koska on kyllä niin kiva mäki laskea alaspäin. Aina tehdään niin, että jää hetkeksi aikaa oottelemaan, että tulee enempi tilaa, menee sen verran rauhallisesti menivät, että tossahan niin parempi, että ootan ennen kuin menee. Joo, sitten ei kun tyhjää paanaa eteen, niin sitten niin kun lähdetään vähän katsomaan. Ja tulee koira vastaan. Eikö se anna sinulle keppiä? Ilkeästi tehty, se joku varastaa vielä siitä. On, tää on niin, ottaa vähän luistoa äsken, että se on nyt sen verran jäässä tästä. On puolensa siitä, että kun se on jäinen niin, tai kova, niin sitten se on olemaan myöskin jäinen. Mutta nyt tuli hyvä, kun hetken oottelin, niin sai tämmösen hetken matkaa ajaa vähän vauhdikkaammin ja noin. Ja nostetaan vähän vinkkiä nyt sitten, että sitä vastaan tulijaa tulossa, kun saatiin taas kiinni. Alamäet on kivoja paitsi hiljaa ajaessa. Selkeästikin tässä tämä niinku itseään rupeaa ärsyttää, jos mennään liian hitaasti. Niin mieluummin vähän aikaa odotellaan, että taas pääsee menemään vähän nopeammin, vaikka oikein minäkään tätä kovaa mene. Kyllä niinku ihan rauhakseltaan, mutta vähän kuitenkin vauhdikan. Mutta nythän täällä on niinku se kiva, että on noin reunat tommoset kovat, eli pystyy vetämään tälleen vähän kallellaan. Ei ole niinku aina koko aika vain tarvitsisi tuossa keskellä sahata. Voi hyödyntää noita reunoja, jolloin sitten pikkasen kovempaa voi mennä ilman, että riskiä siitä, että lähtee liukastamaan. Tuossa keskellähän on todella tommonen jäinen ja liukas toi paana. Eli siinä ei pito ole kovin kummonen, mutta täällä reunalla niin oikein mukava. Taas saadaan kiinni. Riittävän pitkä odotus. Noin. Nyt tultiin alas. Itse olisin pyytänyt, että voin ohittaa tai sitten olisin jäänyt odottamaan pidemmäksi aikaa tonne, mutta no se nyt se. Tai osittain tuli vauhdillakin mentyä. Joo, eli Kesänkin joki ylitetään tässä. Samalla tudistetaan latua. Onpas vähissä vesi. No, se oli sinänsä
mäki oli tosiaan kiva. Nytpähän tuo nyt on tiedossa. Eli selkeästikin noi reunat on nyt kovat siinä kanssa. Eli voi mennä vähän hyväkseen käyttää barria, eli reunusta. Ja sitten siellä pitää paremmin, niin pääsee ajamaan vähän vauhdikkaammin noita mutkia alaspäin ilman, että menettää petoa. Noin. Eli nyt sitten käännyttiin tänne takaisin Äkäslompoloa kohti Kesänkin järviä selän taakse ja mennään tätä polkua, mitä nyt on melkein jokaisella tämän talven videolla tullut ajettua. Mutta tää on kyllä nyt paremmassa kunnossa kuin koko talven aikaa. Nyt on kyllä kiva tää. Hop! Tää onkin hyvän näköinen nyt. Sorry, this is our place for photo. Yeah, but I'm a little bit here. Okay. Excuse me, could you lift your snowshoes? They just come to the... Thank you. You don't want a picture of my beautiful snowshoes? Yeah, they are awesome, but... The snow also on a flat surface? Or is it... Kuinkahan monta kertaa tosta on tullut ajettua eikä tullut kuvaa otettu? Nyt on otettu kuva. Oli vähän niinku... Tätä vähän myöhemmin saattaisi olla vielä kivemmin, se aurinko olisi mukavammin, siihen tulisi vähän väriä. Nyt se vielä vähän tommonen, voisiko sanoa, että jyrkkä tai valkoinen. Viime videolla tai jollain muulla niin kerroin, että ollaan suunniteltu Johannan kanssa toi Norjaan lähtöä pyöräreissulle, mutta nyt näyttää vahvasti siltä, että kariutuu, koska Johanna nyt ei näytä saava lomia järjestettyä silleen semmoisen aikaan, että Norjassa voisi olla lämmintä. Toi Pohjois-Norjasta kyse. Sen sijaan, että oltaisiin lähdössä Norjaan, niin nyt ollaankin lähdössä Portugaliin. Mutta toukokuussa, jolloin siellä ei vielä kauhean kuuma, lähdetään sinne pyöräilemään. Löytyi semmonen firma, jolta saa vuokrattua fillarit ja ne järjesti majoitukset ja sitten me vielä kuskaa noin matkatavaratkin niin aina seuraavaan hotelliin. Eli menen oikein niinku, miten nyt sanoisin, vimpan päälle helppoa pyöräilyä. Ja siinä on semmosia, mitähän siinä oli, 30-70 kilometrin päivämatkoja. Semmosia just, että sitten jos on kiinnostusta, niin siinä voi polkea vähän enempää, tehdä vähän lisää mutkaa ja käydä katsomassa paikkoja. Ja jos taas ei kiinnosta, niin sit voi mennä löhöämään. Kun tulee auto ja voi sitten mennä löhöämään hotellille loppupäiväksi. Mutta mielenkiintoista nähdä, miten systeemi pelaa. Ne tulee hakemaan lentokentältä ja vie ensimmäiseen hotelliin ja fillarit tulee sinne. Ja sitten kun on ajettu sinne Lissabonin sinne Portugalin eteläkärkeen, niin sieltä sitten ne tulee hakemaan fillarit ja sieltä sitten junalla tulemme takaisin Lissaboniin ja ollaan suunniteltaan pari päivää sitten siinä ei pyöräile Lissabonissa, ellei nyt sit vuokrata jotakin kaupunkipyöriä. Ja nyt saavumme takaisin Äkäslompoloon. Tää loppui justiinsa akku tuosta toisesta kamerasta, joten nyt ei pärstä näy. Jes, tässä oli tämän päivän video. Kiitoksia kaikille, jos jaksoitte tänne saakka toljottaa. Jos tykkäsitte, niin klikatkaa tykkää ja seuratakin saa ja kommentointikaan ja haittaa laisinkaan. Jos sellaiseen touhuun ryhdytte, niin minähän hyödyn siitä sillä, että saattaa joku toinenkin löytää tänne kanavalle katsomaan. Ja jos te tykkäätte, niin laittakaa hyvä kiertämään ja
Jos ette tykkää, niin tuskin katsotte tänne saakka. Morjesta!